Ei ole hetken tullut tehtyä tästä supparista ollenkaan videota, niin mä ajattelin, että tehdäänpä nyt välillä tästäkin, niin ei mene ihan Volvo-kanavaksi tämä. Mähän tuossa talven pimmenä iltona nostin tämä moottori tästä pois ja mulla oli tarkoitus tähän vähän tehdä huoltua, kun tällä on ajettu kuitenkin jo melkein 500 000. Paljonko tuolla näkyy? Tuo 288 000 mailia. Mä oon ihan hyvin toiminut tämmöisenä kesävehkeenä, niin mä ajattelin, että tässä ei varmaan isompia oo tuossa koneessa, mutta kuinkas kävikään. Pikkuinen accidentti, kun kaatui löpöt lattialle. No niin, pitäisi tuo damperi tuolta aukasta, mutta mulla on ollut semmonen tapa aiemmin ottaa, että kun kone on paikallaan, niin mä oon laittanut kettingin tai ottanut tuo ryhmäpyörän pois ja sitten on laittanut tuolta damperista koukulla kettingin aina tuonne auton runkoon tai tuonne poikittaiseen palakkiin. Niin sillä on saanut se jumitettua ja saanut auki, mutta nyt tästä ei pysty tekemään silleen, että no, pitääpä koittaa katsoa, joka siihen jonkun systeemin keksi. No niin, koitetaanpa tämmönen vähän hazardisysteemi, mutta muutakaan oikeastaan keksi. Lähtisiköhän tuo auki? Pikkusen on semmonen jännitys tässä. Se alkaa vääntää tuota konetta tuolta toiselta puolelta. No niin, uusi yritys. Otettiin taas öljypohja pois tuolta alta ja tuonne keskelle konetta nyt saa kapulan, niin jospa se nyt lähtisi. Ja samalla räikän kestotesti. Koitetaan varovasti vääntää niin. Sehän lähti. Ei mitään ongelmaa. Tämä jakopäähän mulla on tässä käytännössä uusi, tällä ajettu varmaan 1000 kilometriä ehkä korkeintaan. Se on kyllä hyvässä kunnossa. Mulla on oikeastaan tuossa kanavalla on videokin tästä uudesta ketjusta verrattuna siihen vanhaan ketjuun, jolla oli se 500 000 suunnilleen ajettu, niin kuinka tää ei pitkä tää ketju, mutta aika iso ero oli kuitenkin tässä
kuinka paljon se oli löystynyt. No niin. No niin, nyt on jännät paikat. Kansipultit irti toisesta kannesta. Katsotaan miltä näyttää. Mä luulen, että tätä ei ole koskaan aukastu. Ja tämä on 500 000 edetty. 30 vuotta. Onko mäntiä rikki? No niin, tämä on niin jännittää tämä homma, että mun on pakko koittaa kääntää tämä ylös alasi, että mä näen tuo alakerran, että onko se halki. Toivottavasti tämä ei koko paska kaaju tänne talliin, kun tämä on vähän tämmönen kiikkerää tämä. Perkele, kun sieltä tulee joka paikasta tuota vettä. Taas on lattiat märkänä. Moneskohan kertaa joko löpöttää ja hytinesteet on tuolla. Käsittääkseni nämä joku voi tarkentaa, joka tietää vielä. Mulla on kokemuksia, mutta nämä halakia aina täältä runkolaakeripukkien kohdalta. No joo, täpäkään tästä takaisin toisinpäin tuo kone, niin saa tuo toisenkin kannen irti tuosta. Täällähän on käynyt männän päälle jotakin tavaraa. Tuolla on jotakin ihan selvä mutteri tuolla ollut joskus tuolla männän päällä. Tämä on halaki tämä mäntä. Ihan varmasti on särö tuossa. Ja tuokin on. Pannaanpa jotakin suihketta sinne vähän. Tiedän tämä arvata, että tästäkään ei tuu mitään. Näkyisikö se tässä kameralla? Kyllä siinä vaan on särö. Ja. Tuossa on ihan selvä halakiama tuossa männässä. Tuolla.
Tämähän on ihan siistin näköinen. Ei oo pahoita teräkiä. Näyttää niin kuin tuota olisi joku joskus jollakin oikein hienolla paperilla niitä kauloja hionut. Tuo on halaki. Tuolla on pieni halaki. Tuo halaki läpi asti. Elikkä tää on ihan hyvä. Ainakin tuossa esikammiessa on pikkuinen särö. Tuossakin ehkä on. No niin, eli tämä on hankala vähän. En tiedä näkyykö kuin hyvin, mutta tuolta puuttuu palanen männästä. Tuossa on halkiama. Tuossa alla on toinen halkiama. Tuolla on ollut kiinnitystarvikkeita tallessa tuolla männän päällä. Tuollakin on jotakin hämärää. Tuolta on vähän niin kuin jotenkin sulanut tuo reuna. Tuolla on kans särö. Ja oli tuolla toisella puolellakin. Mä eilen luulin, että ei se varmaan ole, kun se on joku valujälki, mutta on tuossa yhdessä mennessä ainakin, niin on siellä tuolla sielläkin jäljet. Tämähän on ihan paskaa.